omistuslause. Kuuntele kertomus. 1. Tämä on Kaisa. Hän on nainen. Hänellä ei ole lapsia. Hänellä on punainen tukka. Hänellä on punainen paita. Kaisa on keittiössä. Kaisalla on iso keittiö. Tämä on Kaisa. Hän on nainen. Hänellä ei ole lapsia. Hänellä on punainen tukka. Hänellä on punainen paita. Kaisa on keittiössä. Kaisalla on iso keittiö. 2. Tämä on Pekka. Hän on vanha mies. Pekka on eläkeläinen. Hänellä on oma kotitalo ja iso piha. Hänellä ei ole koiraa. Pekalla on harmaa tukka, parta ja viikset. Pekka kasvattaa tomaatteja. Pekalla on paljon tomaatteja. Tämä on Pekka. Hän on vanha mies. Pekka on eläkeläinen. Hänellä on oma kotitalo ja iso piha. Hänellä ei ole koiraa. Pekalla on harmaa tukka, parta ja viikset. Pekka kasvattaa tomaatteja. Pekalla on paljon tomaatteja.